Mihin tästä tolleenkaan lähdetään? Vissi helvetti asti. Miksi ette antaneet meidän olla rauhassa? Te liitolta aloititte. Mitä Suomen sotilas vastaa 10 ryssää? Mutta mitäs sitten tehdään, kun tulee se 11? Suomen pojat, tulkaa hakemaan leipää! Tuu sinä hakemaan leipäs päälle voita! Sota ei yhtä miestä kaipaa. Olkoon vähän millainen tahansa. Tulethan sinä takaisin.